No hei taas! Tällä kertaa me valmistetaan hyvää jälkiruokaa. Mä oon huomannut, että tuossa noita mun ohjeita kun vilkuilin, niin huomasin, että enpä ole juurikaan tehnyt tänä päivänä niin jälkiruokaa koskaan. Erilaisia sandwicheja ja muita safkoja on tullut väännettyä vaikka kuinka paljon, mutta jälkiruot on jäänyt aika vähälle. Tällä kertaa me tehdään semmoinen jälkiruoka, jota olen nauttinut joskus nuorena poikana, äitini tekemänä. Sen jälkeen sitä ei ole tullut itse tehtyä, enkä sitä ole myöskään missään saanut. Mutta siihen aikaan, kun minä olin nuori, niin se oli hyvin suosittu tämmöinen jälkiruoka niistä aineista, mitä siihen aikaan oli saatavina. Eli tehdään niin sanottu Maltan riisi. Suomeksi sanottuna appelsiiniriisi tai rice alla Malta. Ja siihen tietysti tarvitaan erinäisiä aineita, niin katsotaan seuraavaksi, mitä tarvitaan ruokaan nimeltä Maltan riisi. Kun kysymyksessä on appelsiiniriisi, niin siihen tarvitaan tietysti appelsiineja. Siihen tarvitaan kylmää riisipuuroa, niin ostin tuommoisen valmiin riisipuuroannoksen. Lisäksi kuohukermaa, tomusokeria, vaniljasokeria ja sitten mä hiukan mantelilastuja paahdan tuossa kuivalla pannulla siihen päälle, niin saadaan semmoinen näyttävän näköinen jälkiruoka. Eli näistä olisi tarkoitus tähän kippoon saada aikaiseksi semmoinen nuoruudessa hyvin suosittu ja hyvin pidetty, ainakin minä pidin sitä kovasti, niin sellainen jälkiruoka. Kaikki tämän osaa tehdä, mutta minä näytän, miten minä teen sen. Joten eiköhän ruveta valmistamaan rice alla Malta, tai Maltan riisi, tai appelsiiniriisi. Ensimmäiseksi me voidaan hiukkasen paahtaa näitä mantelilastuja, laita niitä tuohon jo kuumalle pannulle jonkun verran, niin voidaan sitten tämä meidän appelsiiniriisi koristella kauniisti. Tuossa on varmaan hyvä määrä. Puljutellaan vähän se, ettei pala liikaa. No niin, siellä alkaa olla aika siistin näköistä mantelilastua. Täytyy olla tarkkana, etteivät pääse palamaan, koska hyvin äkkiä ne menevät hyvin mustiksi. Tämä on aika lämmin tuo pannu jo, ettei paljon tarvitse enää lämpöä. Sanoisin, että se on siinä. Sen verran antaa tuossa pannulla lämmetä, että haet tuot kertakäyttölautasen. Ne on niin kauniin ruskeat, laitetaan tuohon, eivät kypsy liikaa sitten. Eli nuo laitetaan sitten annoksen päälle koristeeksi. Ja muutahan lämmitettävää meillä ei tällä kertaa olekaan, eli pannaan kansi kiinni. Omaiset on nähty. Seuraavaksi me voitaisiin valmistaa tuo kermavaahto. Eli siihen me tarvitaan tietysti kermaa. Laitan tommosen noin reilun desin kermaa. Vaniljasokeria noin puoli ruokalusikallista. Ja seuraavaksi tomusokeria, hiukka vajaa 2 ruokalusikallista. Sitten otetaan tekniikka avuksi ja ruvetaan tekemään tästä niin sanotusti kermavaahtoa. Oho. Sen verran roiski tuo meidän makkain, että piti laittaa tuohon altaaseen. Siinä meillä rupeaa kohta kermavaahto valmistumaan. Alkaa olla aika hyvän näköistä jo. No hiukka vielä. Meillä on siinä vaniljalle maistuva kermavaahto. Ja seuraavaksi me ruvetaan pilkkomaan noita meidän appelsiineja, eli tehdään niistä semmosia kalvottomia pieniä lohkoja. Sitten appelsiinin kimppuun. Mä luulen, että tähän riittää ihan 1 appelsiini, mutta kuoritaan tuossa mahdollisesti vielä toinen. Katsotaan. Tän olisi voinut maustaa lisäksi vielä konjakilla, eli tuon tomusokerin, tai siinä tapauksessa sokerin olisi voinut keittää konjakin kanssa semmosiksi siirapiksi.
Mutta mulla nyt ei sattumalta ollut konjakkia, mä join ne justiinsa. Tai ei mulla ole vähän aikaa ollutkaan. Eli tästä leikataan sitten tämmösiä kalvottomia sliceja. Mä en ole tosiaan syönyt tätä appelsiiniriisiä, muistaakseni mä muistelin tuossa äsken, niin nuoruuteni jälkeen. Eli silloin kun me Maritan kanssa muutettiin yhteen ja tehtiin kaikkia ruokia, niin silloinkaan ei me koskaan tehty tämmöistä kuin appelsiiniriisiä. Eli siinä on nyt meidän ensimmäinen palanen ja nämä pannaan sitten pieniksi palasiksi. Mä luulen, että tommonen 3 riittää. Vähän näistä mehua irtoa, mutta ei sillä niin ole väliä. Mä melkein sanoisin, että se on siinä. Siinä on meidän appelsiiniviipaleet, nämä tulee siihen meidän appelsiiniriisiin. Otetaan tuo meidän valmis maustettu kerma ja siihen sitten sekoitetaan tämmönen yksi riisipuuro. Laitetaan tuon verran, laitetaan vaan lisää, tuntuu niinku pieneltä määrältä, niin tällä tapaa vaan kevyesti nostellen. Tästähän tulee enempikin annoksia. Meitä on vaan 2 syöjää tässä ja mä vähän luulen, että tähän joutuu laittaa kohta ton toisenkin riisipuuron. Meikäläinen kun ei osaa tehdä pieniä annoksia. Joo, laitetaan siihen hiukkasen vielä lisää meidän riisipuuroa, kun meillä sitä kerran on. Niin. Mä luulen, että tää kyllä säilyy ihan huomiseen, että jos jostakin syystä tänään ei kaikkia jaksa syödä, niin sitä voi kyllä syödä sitten huomennakin. Noin. Noniin. Nyt alkaa olemaan. Se on siinä. Nyt otetaan pieni maistiainen ennen kuin lisätään nuo appelsiiniviipaleet. Tuolta. Ai että, on se hyvä. Kyllä tätä kelpaa syödä. Seuraavaksi voidaan laittaa nuo meidän appelsiiniviipaleet sinne. Menee siinä hiukkasen appelsiinimehua. Nostellaan kevyesti tuohon meidän jälkiruoan joukkoon. Koristellaan tuotakin nyt hiukkasen mantelilastuilla. Vaikka mä koristelenkin sitten itse nuo tarjolle pannut astiat, niin siinä meillä nyt on appelsiiniriisi. Rice alla Malta. Maltan riisi. Ihan kuinka vaan. Ja seuraavaksi annostellaan tää tuohon meidän jälkiruokakulhoihin. Niin kuin näette, meillä on tommoset todella siistin näköiset jälkiruokakulhot täällä autossa, niin näihin laitetaan molempiin tätä appelsiiniriisiä. Tänään syötiin lounaaksi kaalilaatikkoa, jonka tein eilen. Tai uunihan sen teki. Meillä oli nimittäin uunissa kaalilaatikko semmoinen noin 4 tuntia. Ja kyllä se oli sitten sen makostakin. Kyllä sit kaalista tulee niin makoisaa silloin, kun se on 4 tuntia hautunut. Niin sitä mielellään söi. Eikä pahemmin noin vatsakaan kärsinyt siitä tällä kertaa. Ja sitten näihinkin laitetaan nätisti hiukkasen mantelia paahdettuna. Niin ne ovat siinä. Nyt me maistetaan ja kerrotaan kohta, minkä makuisia ne olivat. No miltä se nyt, Marita, maistuu? Tosi hyvä. Se on raikasta, ei liian makea. Ei liian makea. Joo, mäkin maistoin tuossa ja totesin, että ei ole liian makea. Eikö se on mantelilastut antaa sille oman semmoisen pienen? Joo, säväyksen vähän semmoista pahtoisuutta. Siinä kuulitte, taas on kokki onnistunut. Eli kyllä tää on ihan hyvä jälkiruoka. Mä en nyt enää muista, miltä se maistui silloin, kun mun äiti niin sitä teki joskus aikoinaan. Niin täytyy sanoa, että kyllä tää nyt melkein on yhtä hyvää, vaikkei tää ihan yhtä hyvää ole. Kyllä se oli varmaan paljon parempaa. Näin täytyy ainakin sanoa. Me syödään tää meidän jälkiruoka tässä. Me nautitaan, nauttikaa tekin.